Joo. Vieläkö tää iltavideon tässä pukkaa? Siinä on meikäläisellä jonkun verran on vielä pakittamista, että... Jonkun verran on pakittamista vielä, että tota... Aika paljonhan minä on pakittanut näitä. Tikejä tiellä. Tänne on nimetty nyt kaikki. Mitä siellä on missäkin ja tuota... No helppo sitten ikilaikusta ehtiä. Mutta vielä muutama pakki joutuu tekemään. Ja tuota. Ja tässäpäs on valolla, kun mulla on tuossa nyt lisävaloja. Lisävaloja on jonkun verran laettanut, kun melkein tuo valo on tärkein lähes sitten näissä videoissa, että tuota, varsinkin illalla, että ei ruppe se kuva menemään semmoisessa rakkeisessa. Mutta tämä kamera on ollut tyytyväinen, että jos tätä siinä Canoniin verrattuna, niin siinähän se vettää niin puuros sen kuvaa, vaikka on illalla niin vallokki, niin ihan puuros männää sen, että ei oikein ole, en oikein tyytyväinen ole, mutta kyllä se nyt männää semmoisena parakamerana, yhtenä kamerana tämäkin. Mutta tässäkin ihan niinku tästä niinku näette, niin kaikki tuosta on kaikki osat lentänyt, suojat helvettiin. Että meikäläisen käytössä niin vähän tahtoo olla aina, että kamerat joutuu koville. Mutta sitähän minä nyt tässä kanssa mietin sitä 50 tonnin haastetta. Sehän ei nyt tottelussa, että Niilo kanssa olisin tehnyt se liveen, kun mennään merikarville, kun osaltaan minä pikku liveen tehdään, mutta se nyt ei tule se spesiaali olemaan se 50 tonni. Mutta tuota, minä ajattelin sitten, että seuraava, mikä voisi olla, niin jotta niitä 24 tunnin haasteita, 24 tuntia tehdä, jotta asioita, mitä se nyt on. Onko minä katolla 24 tuntia vai missä minä olen 24 tuntia. Mutta te saatte nyt ehdottaa, missä minä olen 24 tuntia. Mitä minä teen 24 tuntia? Mitä niitä voisi olla vaihtoehtoja? Ja se voi ihan niin tehdä sitten, että se ehdotus, mikä on saanut eniten ääniä, niin katsotaan nyt mikä se on, niin se voi sitten mahdollisesti toteuttaa, jos ei nyt semmoinen nyt ole mahdoton, mikä nyt on, mitä ei pysty toteuttamaan, niin ei nyt mitään semmosia, että... Mutta kaikkea muuta voi sitten yrittää. 24 tunnin haaste, se voisi olla se 50 tonnin spesiaali sitten, ja... Tuota... 24 tuntia ilman pillua. Ei onnistu. Se ei onnistu. Mutta joku, mitkä se olisi? Vitustako minä en tiedä. En ole mikään houdini. En ole ennustaja. Mutta se on teistä nyt. Te saatte sen ehdottaa. Ja katsotaan, mikä sillä kerää sitten ääniä ja mennään sen mukaan vähän. Katellaan ja mietitään. Ja. Tosiaan, kun minä mietin niitä aikaa, kun minä aloitin vlogkoomisen, niin vlogaajia oli... Ei niitä monttoa, 200-300 oli, kun minä aloitin. Nyt niitä on 3000. Vittu, niitä on tullut kuin sieniä sateilla. Siellähän on yksi kanava nyt, niin... Mikäs vittu se oli? Työ voittaa siltä käydä kysymys sitten, niin... Katsottapas, kun minä löydän sen tästä. Mikä se oli? Enkä minä löydä sitä. Enkä minä sitä löydä. Onko se näin vaikeeta sitten? Sitten kun sitä rupeaa ehtimään.
Tuossahan tuo. Tämmönen kanava on vielä ku. Jarps Art. Käykkipä kysymässä tuota, niin minä kun joskus aikojen alussa kerroin, että minä olen 7-vuotiaana kahtanut ensimmäisen kerran pornoa, niin tuo kaveri voi todistaa, minä olen tuon kanssa kahtanut sitä pornoa 7-vuotiaana, että tuo on minun lapsuuden tuttuja, että samoilla kulumilla leikittiin silloin. Niihin aikko, niin tuota, käykkihän kysymässä, että onko katsottu pornoa. Kyllä se vastoi ottaa sieltä, niin tuota, tässä on islamista lähtöisin kansan, niin. Mutta eihän se tuokka Jarno ole mitään tuota, kovin vanahia, että ei kovin pitkään noita videoita tehnyt, että tuota, 3000 lukaita yli on Suomessa, mutta kyllä se nykyaikana on sillä, että näinä aikana, että jotta pitää olla, että sieltä niinku pompsattain, eihän nämä pienet kanavat, niin jos sinä nyt jottaa semmoista tie erikoista, niin vaikkei sieltä on näkyvyyttä suoha, että tuota, silloin tällöin voi jonkun pienen kanavan mainita, mutta kun itsekin minä en sinällään paljon katoa blogeja, että niitä perusblogeja, mitä on nyt aina kahtanut, mitä niitä on, Niilo, sitten tuota, Kanadan miestä, mikä se nyt olikka? Mikä se oli nyt se Kanadan mies? Mitenkä minä sitä muistan nyt? Tämä nyt tuli katkos. No mikä se on? Ei nyt. Mr. Fixit. Mr. Fixittiä ja tämmösiä, että ne on niitä perus, mitä nyt on aina kahtanut, mutta niinku uusemmista, niin enhän minä näitä uudempia tiedä. Niitä on niin paljon tullut, että kun jos 3000 blogia on Suomessa, niin blokkoja, niin niitä on niin vituusti, että ei muista. Eikä niinku. Ja sen takia just sillä ei ole mitään niinku semmoista erikoista, mikä tekee, jotta mikä niinku nostaisi sen sieltä yhtä äkkiä, niin vaikka niitä on tiettyjä ja tuota, näin poispäin. Mutta ainahan niitä pieniä mielellään mainittaa, jos tuota, joku mielenkiintoinen löytyy. Ja silloin kun minä rupesin tekemään, niin minä varmaan omalla tavallaan silloin tein niinku erotun siitä porukasta, että silloinhan tuli tehtyä chili-haasteita ja chili-syöntiä ja sun muuta. Tuota. Mitä niitä nykyaikana sitten on syöjiä, Jesse Pynnösen Jessehän se on kovaa syömään, että. Mutta se syö ruokkaa, tai se chiliäkki, jostain minä nyt kuulin, että se on chiliäkki syönyt ja tuota näin poispäin. Minähän 10 nakamuritsia, silloin veji yksi haaste, oli se 10 nakamuritsia, että tuota. Mutta ei ole sen jälkeen niin hirveästi tullut noita tulisia. Kyllä se on semmoinen tuska aina persissä, kun niihin persiin kautta sinne tullua pihalle, niin ei hyvää päivää. Tai ei kyllä niin. Kyllä minä tulisia käytän ruokaa ja näin tykkään tulista ruuista, mutta ei nyt ihan ole tullut niitä paljalta veettyä. Että. Mutta semmosia juttuja. Mutta pääteema oli niin kuin nyt tässä, että tuota, se 50 tonnin spesiaali, niin 24 tuntia, mutta mitä? Ollaanko sormi pystyssä vai mitä vittua? Ja. Mitäs muuta minun piti sanoa? Niin, ja se kalastuskanava, niin kaikki kalastuskanavan ystävät, niin menkää tilaamaan se pottukoira kalastaa kanava, niin minun ei tarvitse kahdelle kanavalle niitä kalastusvideoita laittaa, koska niin kauan kuin siellä pottukorakanavalla on niitä kalastusvideoihin kahtojia pyörii, niin minun on pakko niitä lyödä sitten kummallekin kanavalle, että tuota. Että sinne. Nythän niitä on jonkun verran ollut siirtynytkin heti kymmeniä, olko siltä jopa 100 tullut uutta tilille, että
Niin, niitä vaan täällä tämän kanavan puolella tuntuu roikkua vielä. Mutta ei mulla tässä tämän kummasempia, että kahtokkee, käykkee kysymässä minun pornon kahtomiskaverilta, ootko kahtonut pornoja. Ei muuta kuin näkemiin.